Ne on naksuja! Iltapäivää tänään meillä on tää uusi kuva taas. Jatkakaamme siitä. 40 € kiitos. Kuva Pekka. Pekka kuva. Pekka, olet kuva. Ja meillä on 40 € luvassa siitä, että minä juon tämän. Kahdella hörpyllä. Pois. Jos sä haluat olla tarant, teet sen ykkösen. Nyt sulla on mahdollisuus iskeä vittu hapokkaaseen. Iske Jupen kylkeen niin Mutta minkä takia minä tekisin sen yhdellä, kun minulla on varaa 2? Okei. Enemmän toimintaa, tää pitää... Okei, nyt lähtee ensimmäinen suoritus. Tää on vähän kuin ensimmäisten kertaa rokettiin kuvattu. Mene ykkösen jo alas vittu. Näytti vaan helmän sinne pohjalle. Ensimmäinen... Ne on vielä suussa kyllä. Ne on kyllä vielä Meinaako kyläkkää? vaan helmet talteen! Kovat talteen! Helmet talteen! Ajaa! Panet pikkuinen kalanpoiselle! Ei aina kuin kuusen pohjalta. Ei vittu ruveta mitään puheet pitää, vaan se lähtee, kakkonen lähtee siitä! Turpa kiinni, aikaisemmin tulee. Kattokaa se. 40 €. Viimeinen huikka! Köyhempi ihminen huutelee siellä. Olet hieno kuin korkkeruuvi. Viimeinen höynäytys. Mieheltä viedään myös sulat. Ja leiti. Hei! Hyvä se! Ja tyhjäksi ne leiviä, kaada pystyyn se! Kaada pystyyn se! Ding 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 ding. Hyväksyttävää. Aika kova veto kyllä oli. Oli aika kova. Elikkäs. Mun viskit juotiin. Ja mies saanut sit mitään. Juotettiin toisen viskit ja aika Peksalla aika kova Hei, veto. kysys Jarko pompa multa tähän. Niin just. Niin no. Juokse pihalle! Juokse pihalle! Joo.